mutta haastateltavamme hän on Suomesta. Kenties myös kytketty tuohon mainittuun metallilajiin. Menneet ovat kuitenkin edes menneitä. Sillä yhtyeen ensimmäinen albumi julkaistaan ensi viikolla. Ja yksin Saksassa sitä on tilattu jo ennakkoon yli 5000 kappaletta. Metalliliitosta tämä löytyy jo tänään. Se on yhtä todellista kuin pimeys, tuska ja kuolema. Impaled Nazarene. Mika, Impaled Nazarene. Hei. Morjesta. No mites on mennyt heinäkuun jälkeen sitten Giatsin? Joo, no ensinnäkin kierto, mikä piti olla, niin sehän luonnollisesti peruutui, kun levyyhtiöllä ei ole rahaa. Ja muutenkin kannattaisi kaikille aloittaville, kaikki bändit, jotka saa aluksi jotakin pikkulahkalta levytyssopimuksen, niin elekää uskoko paskaakaan, mitä teille puhutaan, että ei varmasti tule toteutumaan, että luvataan kyllä ummet ja lammet, mutta kuitenkin loppujen lopuksi se on siinä, että saat hyvällä säkällä studiorahat ja sitten hyvällä säkällä se levy tulee ulos joskus ja hyvällä säkällä saat saa jopa itse siitä muutaman kopion. No millä tavalla teitä nyt sitten on saattu linssiin, eikö tämä Blasphemy ja... Alunperinhan piti olla Immortal Blasphemy, me ja sitten tämä Masters Hammerin kiertue ja... Sen piti lähteä käyntiin marraskuussa 92 ja tämän tässä kävi sillä lailla, että lähteekin vaan Blasphemy ja Immortal kiertueelle ja ne lähtee maaliskuussa 93 ja mä vasta soitin Ranskaa Osmoselle ja se kertoi, että Keski-Euroopassa klubit on alkanut niin kuin perumaan tätä keikkaa sillä lailla, että ne vaatii vakuutusmaksu siitä, että kun tämmöisiä black metal bändejä on tulossa soittamaan, että ne ei halua mistään hinnasta niin kuin ottaa niitä omilla semmoisella, mikähän mä nyt oikea sana on, että omalla riskillä, että täytyy maksaa levyyhtiön tämmöinen vakuutusmaksu, että jos bändit hajottaa paikkoja tai yleisö hajottaa paikkoja, että sitä pelätään tämmöistä musiikkia siellä. Kummallista kyllä. Eläpä muuta sanoa. Mistähän sekin voisi johtaa, että pelätään. No mutta teillähän oli viimeksi vähän tämmönen riisuttu kokoonpano, että onks nyt kaikki miehet omilla tonteilla, että löytyy myös basistia ja... Joo, kyllä löytyy basistia, meillä on uusi kitaristi, meillä on oikeastaan tämä kokoonpano nyt tällä hetkellä, että minä ja Kimmo ollaan ja sitten on niin sanottuna, että enää sessiomieheksi voi sanoa, että nämä nyt on tullut aivan virallisiksi jäseniksi, että meillä on Taneli Sentesedistä soittaa passua ja sitten Anttila on tuota... Fires of Autumnista, joka on siis entinen peliali, mikä hajosi nyt, joo, niin se soittaa meillä kitaraa, että tämä on meidän kokoonpano ja tällä me kyllä levytetään toinenkin levy samalla systeemillä, että tämä on toiminut helvetin hyvin, niin mä oon ehdottomasti paras kokoonpano tähän mennessä. Ovatko omatkin kyvyt tässä karttuneet vuosien tai puolen vuoden mittaan? Jaa, hankalakkaan tuota itse on mennä arvostelemaan, mitä ollaan tai mitä ei. No kohtaan tuo nähdään. Mikäs tää on tää mainostamasi uusi Sado-show? Jaa, no se oli
piti olla Riihimäellä, mutta täytyy myöntää, että täällä ei ole sadonsoita, koska se oli vaan suunniteltu pelkästään Riihimäen keikkaa varten, koska Riihimäen keikka olisi pitänyt alun perin olla meidän 10. keikka, että se olisi ollut eräänlainen tämmönen jonkunlainen juhlakeikka, mutta ei sitä tullutkaan sitten mitään, koska se sen laman takia, kun, tai ei laman takia, kun tämä lakon takia, mikä uhkasi tulla päälle, niin se keikka peruttiin ja sen jälkeen meillä ei ollut itsellä mahdollisuutta enää osallistua siihen, kun se piettiin 11.12. uudestaan. Ja me sitten jätettiin se väliä ala sen takia. Ja sitten siellä olisi ollut eräänlainen show, mutta no on meillä nyt täälläkin tänä iltana jotakin. Tokihan nyt jotain rekvisiittaa mukana on. Totta helvetissä. Onko nesteitä, kuten esimerkiksi lasinpesunestettä? Ah joo, lasinpesunestettä ja vanhaa tuttua. Niinpä. Kuulin, että kävit tuossa päivällä kaupungilla seksitarvikeliikkeissä hankkimassa jotain lisärekvisiittaa. Pitääkö paikkansa? No tämä on kyllä, täytyy myöntää, että tämä menee meidän rumpalin piikki, että terveisiä vaan rumpalin tyttöystävällä. Levy, se on nyt äänitetty, mutta se ei ole vielä tullut ulos. Levy on äänitetty lokakuun alussa. Oltiin 5 päivää helvetissä nauhoittamassa sitä. Ja, alun perin julkaisupäivä oli 30.11. Sitten tuli kansien kanssa ongelmia, koska meidän alkuperäinen kansi sensuroitiin. Toinen kansi, mikä me lähetettiin sinne, niin se ei ollut tarpeeksi kaupallinen levyyhtiön mielestä. Niin kävi tällä lailla, että levyyhtiö on nyt joku kanadalainen artisti on tehnyt siitä tämmösen moderni hieno versio, eli mikä se nyt on joku tyypillinen koremömmö kansi, mitä me ei olla itse vielä nähty ja odotetaan kauhulla koko ajan, että mikä se tulee olemaan. Että no mikäs siinä yhdessä oli sitten vikana, kun ei kelvannut? Löysin vanhasta toisen maailmansodan aikaisesta sotapropagandakirjasta, niin siinä oli tämmönen kuva, missä Jeesus kantaa natsiristiä, se oli helvetin siisti kuva, mutta koska nyt on natsit täällä Saksassa riehunut ja muuta vastaavaa, niin tämä SPV, joka on Osmusen jakelija Euroopassa, niin nämä oli kieltäytynyt, että ei saatana mistään hinnasta laiteta tuommoista kantaa, että me saadaan kuulemma fasistimainen ja sitten levyyhtiö saa fasistimainen ja kaikkia tämmöistä. Ja nyt on tulossa T-paitana tulee tämä alkuperäinen levyn kansi, mutta jumalata, siihen on vetty semmoinen 30 sentin sensoreteksti päälle, että se on siis aivan vammainen T-paita, että ei kyllä kannata ostaa. No mistä tämä idea tämän Ghost Ridersin uudelleen versioitiin? Tämä tuli siitä, kun isä on hirveä Tom Jones-fani ja itse kuuntelin tätä Ghost Riders ja Tom Jonesin versiona. Ja sen luki tosiaan säveltäjänä oli, että Jones, me itse kuviteltiin, että se on Tom Jonesin alkuperäinen biisi. Olisi nyt tietenkin tämän ottaa selvää, mutta nyt sen kummemmin ajateltu. Ja funtsittiin siinä sitten, että vittu, että tämä on semmoinen biisi, että tästä voisi ehkä saada mahdollisesti tehtyä tämmöisen kunnon tykitysversio. Ja vähän aikaa kokkeiltiin sitä, huomattiin yhtäkkiä, että vittu, että tämä on helvetin hyvä biisi. Että vittu, aivan ehdottomasti. I'm
Ghost Riders in the Sky, niin kuuluu varmasti myös tuohon keikkasettiin. Onko se ylimääräisenä vai kuuluuko se kenties jo heti alussa? No sen on nyt laitettiin puoleen väliin. Mulla on ensimmäinen keikka, millä me soitetaan Ghost Ridersia. Että meillä on ollut nyt muutama keikka sen jälkeen, kun multiin käyty nauttamassa levyjä. Mulla on vetty helvetin grindipitoista settiä aivan sen takia läpi, että ei yksinkertaisesti kiinnosta enää soittaa vanhoja demobiisiä, jotka on pitempiä. Mä sanon, että meidän tokalevy, kun se tulee ulos, niin ihmiset järkyttyy totaalisesti. Nämä, jotka on näitä niin sanottuja black metal warriorta tai muuta vastaavaa idiotismia, mitä ne vetää läpi, niin sanon, että ne ihmiset reppii sen levyn palasiksi. Että meillä on tulossa semmoinen levy, että minä sitä haluan oikeastaan enempää kertoa. Että meidän kakkoslevy tulee hakkaamaan kaikki, mitä on ilmestynyt tähän mennessä. Joo, sä tuossa muistaakseni kritisoit tuota nykyistä black metal trendiä aika voimakkaasti. Mikä siinä nyt on pienessä? No, tähän nyt menee puoli tuntia, jos me ollaan kertomaan koko homman, mutta Norjassa sen jälkeen, kun Dead, eli tämä Pelle, mikä lies sukunimi olikaan, tappoi itsensä Mayhemin laulaja, niin sen jälkeen Norjassa saa jostakin syystä nämä tyypit päähänsä, että ne on siellä jotakin ihme jumalia ja alkavat vääntämään tämmöistä, ne alkoi haukkumaan kaikkia bändejä ensin, jotka soittaa black metalia ja muuta, ne väittää, että Norjassa on tämmöinen black metal skene oikein oma homma, että ne on siellä jumalia. Ja sitten meille on alkanut tulleen viikonloppuisin soitellaan excuse me, ei se mitään, kaada lisää. Joo, niin viikonloppuisin soitellaan pilapuheluita, tulee 3-4 aikaa yöllä tämmöisiä, lyvää heti luurikorvaan, kun loppujahan on tullut tappouhkauksia, vissiin 5 tai 6 kirjettä tähän mennessä eri bändiltä. Ja kaikki tämä johtuu siitä, että kun me ollaan sanottu muutamissa haastatteluissa, että me niin sanotusti seurataan Church of Satanin tämmöistä tien viitoittamaa tietä, niin näiden mielestä Church of Satan on elämänpalvontaa ja me ollaan kuulemma elämänpalvoja ja valonpalvoja ja meidät pitää sen takia tappaa. Tämä on siis niin, se on niin jumalattoman ristiriitaista, kaikki niiden puheet. Esimerkiksi kertoo tämmöistä, että tosi satanismi on sitä, että kun sulla on nainen, niin jos nää näet sitä tavallisesti, sanotaan näin, niin silloin nämä palvot elämää. Mutta sitten kun nämä harrastat analiseksiä, niin se on satanismia, se on kuolemanpalvonta, että harrastaa vaan analiseksiä. Mä kyllä mielenkiinnolla on ajatellut sitä, että kuinka monta naista Norjassa on, jotka suostuu vaan analiseksi. No ehkä siellä sitten on tällainen suuntaus voimistumassa, mistä sen tietää. Vai että sitä ihan kotiin asti soitellaan? Oletko sä mitä sitten sanonut vastaan niille? Ainakään soitelko jo. Me ollaan julistettu sotaa norjalaisia vastaan ajat sitten. Ja se on siinä, että ne kuvittelee, että siis niillä on kyllä seuraajia paljon, mutta kyllä niitä on meilläkin. Meidän puolella on Necromantia, Rotting Christ, Varatron, Order from Chaos, Profanatica, Blasphemy. Meitä on helvetisti meitä bändejä, jotka on niitä vastaan, ja kyllä meillä on omat keinot tehdä niistä selvää, ja niistä tehdään selvää, se on varma. Siihen tämä perustuu koko systeemi, ainakin minulla, että jos nää oot mulle ok-tyyppi, niin mä oon sulle ok, en mä tee sulle mitään, mutta ala vittuilee mun kanssa, niin mä lyön puolet pahemmin takaisin. En mä kato sitä, että mua saatana aletaan
potkimaan päähän. Kyllä täältä pessee samalla tavalla, mutta se tulee vaan kaksinkertaisesti takaisin. No hyvä. Toivottavasti emme nyt rupea tässä painimaan, mutta... Mitäs yleisö on nyt vastaanottanut tämän Impel Nazarinin? Sehän meillä näissä nyt tietysti oli vähän, kun te olitte 5 metriä korkeammalla kuin yleisö, mutta näin lattiaolosuhteissa. Onko jengi ollut banaaneina vai pehkinöinä? Tämä oli hyvä, kun me soitettiin tässä 14.11. Paltamossa, niin oi jumalauta, mä sanoin, että sai olla viimeinen keikka, kun soitetaan missään paikassa, missä asuu vähintään, siis ei enää suostuta missään paikassa soittamaan, missä asuu. Siellä pitää asua vähintään 50 000 ihmistä siellä, jos pitää olla kaupunki. Mä enää noihin maalaispaikkoihin lähenne. Saatiin siis, ne halusi tappaa meidät, mutta aika minua makkarakopila sitten, kun tavattiin, niin saatana pakkoon juoksivat, että terveisiä vaan Paltamo. Yleisö oli siis innolla mukana. Kyllä, yleisö oli oikein. Totesinkin lopuksi, että palatkaa lypsykoneiden ääreen näkeen. No, missä, miten muualla on sitten? No sen mä huomannut, että mitä etelämpönä me soitetaan, niin Riihimäki meillä on varmaan semmoinen, että... No ei ole kyllä kuin yksi keikka soitettu siellä, mutta Riihimäellä on ollut kaikista paras yleisö tähän asti. No helvetin jengi on oikein mukana ja tykännyt, tai en tiedä, saa nähdä kauhulla, me nyt otetaan tätä keikkaa, että minkälainen systeemi täällä tulee olemaan, että... No ei olla ikinä, mutta tämä on vasta meidän 9. keikka. Jumala, että me ollaan oltu yli 2 vuotta kasassa ja soitettu 9 keikkaa, että joko meidän täytyy olla joko saatanan huono lavabändi, tai sitten meidän musiikki on täyttä paskaa, tai sitten yksinkertaisesti ihmiset ei uskalla keikkajärjestää, että ottaa meitä keikalta. No mutta 2 vuotta, niin sehän on periaatteessa semmoinen aika, että uudelle bändille ei välttämättä tapahdukaan vielä mitään, mutta ehkä se tästä, jos se lähtisi rullaamaan. Jaa, no enpä tiedä, kun ajattelen näitä muutamia death metal-bändejä, mitkä nyt on niin vittu, ne on soittanut 2 vuodessa 40 keikkaa siinä, mitä me ollaan saatu 9 keikkaa justiinsa aikaiseksi, että täytyy meissä olla tosi pahasti vielä jotakin. Onko tämän yleisen joukossa muuten ollut mitään tämmöisiä Church of Satan-tyyppejä? Ootko huomannut? Jaa, minä oikein tiedä. Muutenkin koko musiikin ja tämmöisessä omaan. Siis nyt puhutaan omasta henkilökohtaisesta uskomuksesta, eli omasta satanismista. Nyt se bändi oma, siis bändi imago, vaikka mä inhoan sanaa imago, niin totta kai me ollaan, no me ei kyllä itseä enää kutsuta black metal bändiksi, me sanotaan meidän musiikkia industrial cyberpunk shadow metaliksi sen takia, että sen nimikkeen alla pystyy soittamaan lähinnä satana jenkasta, mihin helvetin musiikki haluaa itse. Niin, minä tiedän, jotenkin tuntuu, että tulee sitä joskus porukkaa puhumaan, mutta kuin moni niistä on tosissaan, niin se on niin helvetin hankala kertoa, että kuka on tosi ja kuka ei. Varsinkin ulkomailta tulee paljon semmoisia kirjeitä justiinsa, että kun ne kirjoittaa black metal-bändille, niin ne aloittaa, että Ave Satanas. Ja sitten ne kirjoittaa HC-bändille, niin ne kirjoittaa, että Stop the Animal Tests. Ja just tämmöisiä, että ne on, mille tahansa bändille ne kirjoittaa, niin ne on sitten sitä mieltä, että ne nukautuu muiden mielipiteisiin, että menee helvetin... niin kuin virran mukana siinä mielessä, että aina mitä kirjoitat Agatoklexille, niin okei, mä inhoan eläintestejä, mä en sitten kirjoittaa jollekin death metal bändille, niin jumalauta, kuolema on todellista ja black metal bändille, Ave Satanas. Että se on tällaista tilanteen mukaan vähän lipoamista. Joo, nimenomaan lipoamista tämmöistä. Saatteko te paljon postia sitten? No, sanotaan tällä lailla, että parhaimmillaan tulee 30 kirjettä päivässä ja joskus ei tule mitään, niin se on semmoista 50-60 kirjeen luokkaa viikossa, mutta se on sillä lailla nykyaikana, että mä en vastaa mihinkään, ellei ole siis kirjekuorta ja sitten postimerkkejä mukana tai kansainvälistä vastauskuponkia, että siis satana on niin paljon satsannut rahaa, postimaksut on Suomessa niin jumalattoman korkeita, että ei se ole enää mitään mieltä kirjoittaa jollekin Jaroslaville Puolaa, joka kerjää ilmasta demoa, että no et varmasti saa, että antaa vaan olla. Kirjepino kasvaa nurkassa kasvaa. Ja teitä tietysti pidetään veemäisinä tyyppeinä, kun ette lähde. Totta kai. Meitä pidettiin nyt veemäisinä tyyppeinä, meille tarvittiin keikkaa Hollantia. Mä kirjoitin, että 12 tonnia Suomen rahaa, niin me tullaan sinne, että me tullaan lentokoneella, tai en minä lähde ainakaan omalla paska-autolla ajamaan, joka todennäköisesti hajuaisi Tukholmassa, niin tien poskeen, niin en minä lähde semmoisella ajamaan, kun ne vetosi hulluna siihen, että Samali oli käynyt
soittamassa Hollannissa ja todella edullisesti olivat tulleet omalla autolla, mutta ei mulla ole varaa lähteä omalla autolla, että me tullaan lentokoneella, jos ei kelepaa, niin ei kelepaa, ei mua haittaa, ei mua kiinnosta soittaa sillä lailla, että jos me saadaan tarpeeksi rahaa, niin totta helvetissä me lähdetään keikalle, mutta jos meille ei makseta mitään tai tarjotaan jotakin aivan idioottimaisia tuommoisia pikkusummia tai että joo, no voittehan te nyt itse pistää peliin, niin ei me sitten tulla, no ei, se on niin yksinkertaista. Sä oot satsannut, mä laskin, no oli se viime talvena, niin mä laskin, että mä oon pistänyt omia rahoja 40 tonnia tähän bändiin, tähän mennessä, promotointia ja kaikkeen muuhun. Enkä mä oon saanut tähän mennessä mitään vielä takaisin. Niin kyllä se pistää jossakin vaiheessa semmoisen vitutuksen päälle, että nyt saa riittää, että täytyy sanoa, että Spinefarmin Rikulle helvetisti terveisiä ja kiitoksia tästä, että tämä on ensimmäinen keikka, mikä on järjestetty saatanaan hyvin. Siis jos kaikki keikat olisi tämmöisiä, niin kävisi mielellään keikossa, mutta ne on valitettavasti semmoisia paltamokeikkoja ollut suuri osa, että yleisö katsoo monttu auki, että mitä helvettiä nämä yrittää olla ja maksetaan sen verran, että hyvä, että saa bensat ostettua autoa ja ollaan yötä sitten jossakin heinälaavon tapaisessa kolossa, just tämmöistä. No onko ollut paljon tällaista asennetta, että mitä te nyt yritätte olla? Ja... No ihan hyvin me ei ole suhtauduttu, koska mun mielestä kaikki nyt tajua, että me ollaan tosissaan tässä, että ei me olla mitään semmoisia. Kaiken huippu minä en nyt tajua enää yhtään, niin nyt nämä death metal bändit on jo alkanut käyttämään maskeja. Kulman Riihimäellä oli osa death metal bändeistä hillunnut siellä maskit päässä, niin mä just puhuttiin tässä yksi päivä, kun oltiin reeneissä, että todennäköisesti joku päivä tulee olemaan sillä lailla, että me tullaan keikalle, eikä meillä ole mitään, että me tullaan tavallisena ittenä lavalle, meillä ei ole maskeja, meillä on minkälaista showta, että sitten se viimeistään nähdään, kun meidän biisit tosiaan niin paskoja, että jengi tulee vaan katsomaan sitä showta, eikä ne välitä meidän biisestä mitään, tai en mä, siis mua se ei kiinnosta paskan vertaa. Siis totta kai se on mahtavaa soittaa, tai tehdä tommonen show, suunnitella aina sairaata juttuja ja kaikkia muuta, katsoa porukka, että hyi helvetti, tää onkaan jotakin homoja tai muuta vastaavaa. Siis sehän on suosio tai kunniaosoitus itselle eräänlaisessa mielessä, mutta sitten justiinsa kun alkaa kaikki muut, no ei nyt sano, että matkimaan, mutta alkaa pitämään maskeja tämmöiset. Death metal bändit ei olla minkäänlaista tekemistä tämmöisen musiikin tai tämmöisen, tämä on eräänlainen elämäntyyli kuitenkin, mitä me eletään, niin ei helvetti, kyllä siinä vaiheessa voi sanoa, että no niin, nakataan hanskat kehää, että asia selvä, että ollaan mitä ollaan, että jos ei miellytä, niin ei tarvitse kuunnella eikä tulla katsomaan. Oletko tehnyt päivääkään tuommoista tavallista työtä? Joo, mä oon ollut muun muassa kemian tehtaalla pesemässä myrkkytynnyreitä ja ollut kirjastossa töissä ja mä yritin päästä uudestaan kirjaston töihin. Kirjastotyö on tosiaan todella mukavaa, se on rentouttavaa, siinä ei tarvitse paljoa tehdä, tai täytyy siinä tehdä työtä, mutta siinä tarvii ajatella oikeastaan mitään, että siinä saa vaan olla sillä lailla. Että... Ja siinä voi työaikana mukavasti lukea alan kirjallisuutta. Riippuu kirjastosta, nimittäin monessa kirjastossa on kiellettyä lukemasta työaikana. Joo. Sinänsä, kun se tuntuu aika tosiaan typerältä, tai kirjastossa saa lukea, mutta mä oon ollut parissa kirjastossa töissä, missä kiellettiin nimenomaan, tai ei saa lukea mitään, että siellä vaan sitten mullistella, että joo, joku tulee kysymään, mutta onko tämä hyvä kirja, niin on minä tiedän, musta on lukenut. Löytyykö näistä kirjastoista alan kirjallisuutta, ootko huomannut? Ei, aina. Ylösalaisen ristin pohjalta. Mustaa raamattua osata minä kirjastossa, mutta se on tämä Peter Siitonen musta raamattua. Se on sama kuin lukisi Muumilaakson tarinoita osa 7, että isä muumi menee paskalle huusi. Bye.
Radio Mafia. Impaled Nazarene ja Mortification, Blood Red, Razor Blade. Haastateltavana oli solisti vanhempiensa silmäterä Mika. Ja välissä kuullut näytteet olivat peräisin ensi viikolla julkaistavalta LP:ltä ja CD:ltä Toll Kormt Norts Norts Norts. Paitsi Ghost Riders, jota albumille ei tule. Tuossa äskettäin Mikankin mainitsemat norjalaiset sukupuolihurjastelijat ovat viime aikoina muutenkin olleet tapetilla. Kerran lehti raportoi laveasti norjalaisen Burzum-yhtyeen laulajan 18-vuotiaan Count Grishnahtin kolttosista kotikulmillaan. Häntä epäillään muutaman kirkon tuhopoltosta tai itse asiassa murhapoltosta, jolloin rangaistusasteikkoa riittää aina 20 vuoden sillikeikkaan saakka. Samassa jutussa annetaan ymmärtää, että vastaavaa käytösmallia voi odottaa norjalaisilta Dark Throneilta ja Mayhemiltä ynnä suomalaiselta, yllätys yllätys, Impaled Nazareneilta. Kirjoita Mika nyt sinne vastineen, että tulella leikitään vain lavalla valvotuissa olosuhteissa. Dark Throneilta voi odottaa korkeinta uutta levyä ensi kuussa, ja tämä on puolestaan tuo Mayhem, jonka vokalisti sisäisti taiteilija nimensä lopullisesti, kuten äskeisessä haastattelussakin ilmeni, eli Dead. Muistokirjoitus on nimeltään Carnage.